Jeesuksen kanssa sattui ja tapahtui. Matkalla oli koettu monenlaista. Perillä Jerusalemissa hurraavat väkijoukot. Mutta tuuli kääntyy, Tuomas saa huomata, kuinka haihtuivat maine ja kunnia. Mihin tässä enää voi luottaa? Vielä äsken huudettiin Hoosiannaa, ja nyt, tällä samalla viikolla, ollaan maaherran palatsin Pilatuksen edessä. He kaikki huusivat yhdessä sanoen, vie pois tämä, mutta päästä meille Barabbas. Sinun tuskan tuleesi, minä kurja puita kannoin. Sinun käsivarsiisi, minä köydet julmat annoin. Minä naulat teroitin, jotka käsis lyötiin. Ja kun muut opetuslapset kertoivat nähneensä ylösnouseen, Tuomas tietää, ellen näe hänen käsissään naulojen jälkiä ja pistä sormeani naulojen sijoihin ja pistä kättäni hänen kylkeensä, en minä usko. Tuomaan epäilevät kasvot. Kuinka elämä kantaa? Miten suuri on epäilijän elämänpiiri? Kun opetuslapset pelästyvät, luulevat ylösnoussutta Kristusta aaveiksi, hän syö palan paistettua kalaa ja kehottaa heitä katsomaan. Tuomalle hän sanoo, ojenna sormesi tänne ja katso minun käsiäni. Ojenna käteesi ja pistä se minun kylkeeni. Äläkä ole epäuskoinen, vaan uskovainen. Miltä epäilevät kasvot näyttävät? Mikä on mahdollista? Mikä on minulle totta? Mitä me Tuomaa tarvitsemme, että tartumme hyvään ja toivo kasvaa sydämeen? Kuinka voisin sanoa, minun Herrani ja Jumalani. Suurempi kuin sydämeni Jumalan on rakkaus. Suurempi kuin oma tahto kutsujan on laupeus. Suurempi kuin oma into, ehdottomuus mieleni. Uskollisuus Jumalamme, kaikkea on suurempi.